Se on Suomen terve, Kalja Porina. Tällä kertaa on tämmönen Karvilan Panimon korven kutsu. 5-prosenttinen laageri, joka on maustettu kuusen kerkällä. Maun ehdolla näin syntyy korven kutsu. Intohimolla, rakkaudella ja syvällä kunnioituksella aitoa olutta kohtaan. Käsityönä tinkimättä ainoastakaan raaka-aineista. Vanhan kotitilan syvään lähteen veteen, siihen jonka makuulla kutsuu palaamaan takaisin, aina. Sieltä syvältä Järvi-Suomen sydämestä me kuulimme sen, korven kutsun. Ava aistisi, kuule sihahdus, tunne täyteläisyys, maista Karvilan lähteen puhdas vesi. Maltainen makeus ja maailman parhaat jalohumalat. Okei, Karvilan Panimo, Miilunkankaan tie, 50. Karvilan, Finland. Karvila. Jää jostakin sieltä Järvi-Suomesta. Mä en oo ihan varma mistä. Enkä tuossa hoksannut katsoa kartasta, mutta joo, jalohumalaa, kuusen kerkkää, parhaat maltaat ja oma lähtee vesi. Tuo vesi voi olla aika monessakin oluessa hyvin merkittävä tekijä. Että se on tietynlainen vesi. Itselläkin kokemusta, kun lapsuudenkodin vesi oli semmoista lähdevettä, se tuli yhdestä lähteestä jonkun matkan päästä, niin se oli kyllä erittäin hyvä, kun sitten kun joutui suoritettua jokivettä sen jälkeen juomaan, kun omilleen muutti, niin kyllä se huomasi maustetta, ei se ihan niin hyvä kyllä ollut. Jees, tää on mielenkiintoinen olut. Kuusen kerkkähän on hyvin semmoinen maukas ja olikohan joku aikanaan joku viinamisessa? Jotenkin se mulle tuo kuusenkerkka oli tuttu jostakin hommasta, mutta mä en näy tätä muista. Jos joku katsoo ja muistaa, että on joku viina ollut, missä kuusenkerkka, niin sanonko. Joo, suodattomalta olut. Vähän semmonen ensituoksuinen, vähän simainen ehkä. Maistetaanko? Tässä ei ihan hirveesti ole semmoista selvää koukkua tässä maussa. Tämä on semmoinen vähän semmoinen epäselvä maku. Se kuusenkerkkä ei ainakaan kovin pinnassa tässä maussa ole. Maistetaanpas vielä. Tämä on semmoinen aika omalaatuinen. Sanoisin kyllä, että vahva käsityön maku. Mutta sillä ipa-apa tavalla, vaan jollakin vähän muulla tavalla. Se on hyvin hentoinen tuo kuusenkerkän maku, mikä se taustalla on. No, tämä on loppujen lopuksi kuitenkin aika neutraalinen makuun. Se on semmoinen pieni semmoinen makeus. Ja tosiaan se, niin kuin mä sanoin aluksi, että se simaisuus tuli mieleen tuoksusta, niin jotakin pientä simaisuutta myös tässä maussa on. Mutta mä odotin vähän erilaista tästä oluesta, mutta joo, ei tämä nyt ihan vakuuta minua. Ei ihan vakuuta. Ehkä vähän primitiivisempi kuin mitä ajattelin tämä olevan. Joo, kyllä tässä peukku nyt jää vaakaan.
Morjes.